Va bon tos. Yes, ja se on siinä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena Legend Boyard haasteet, jossa 4 rikkaus syyslomaleiriläisjoukkuetta kilpailee toinen toisiaan vastaan hankalissa haasteissa, jossa tarvitaan monenlaisia taitoja. Älykkyyttä, voimaa, notkeutta, nopeutta. Katsotaan, kuka teistä tulee selviämään tänään parhaiten. Kuinka moni teistä tietää, että mä olin Fort Boyardissa pari vuotta sitten? Näette vähän, että mistä me ollaan saatu inspiraatio siihen, mitä te teette kohta. Seuraavaksi, mitä meidän pitää tehdä, on arpoa teille ensimmäisenä joukkueet. Otatte täältä yhden lapun. Täällä ensimmäinen haaste on aarteen etsintä. 8 eri osaa. Tiimi saa kartan, johon on merkattu 8 eri aarretta, jotka on kaikkialla täällä meidän tiloissa käytävillä legendrikkymillä House of Dancella. Se tiimi, joka löytää nopeiden aarteet, voittaa ja saa tästä haasteesta avaimen. Eikö se ole? Löytyykö? Löytyykö, mä en saa. Toimii! Löytynyt jo monta? Kaksi. Kaksi on jo löytynyt. Löytyisikö sieltä? Mä löysin yhden. Nice, hyvä. Mitä, taasko löytyy? Monta sä oot jo löytänyt? 3. Okei. Okay. Hyvältä näyttää. Mistä sitten etsimään? Missä keittiössäkin? Löytyykö täältä jotain? Ei, mitään ei löydy. Okei, jatkakaa etsintää. Tällä pisteellä on kompakysymyksiä, yhteensä 8 kappaletta. Tiimi yrittää löytää niin monta ratkaisua kuin mahdollista. Siellä on jo löytynyt 1. Kysymykset ei ole helppoja. Se tiimi, joka löytää eniten oikeita vastauksia, saa tästä haasteesta pisteen. Okei, okay, eli vaan se kalasta, joka oli veli, mutta kalasta ei ole. Siellä on hyvää pohdintaa. Teillä on täällä mennyt. Montako vastausta saitte? 5. Sehän on tosi hyvin. Okei. Okay. Nää oli hankalia, eikö vaan? Okei. Okay. Tällä pisteellä aiheena vauhditon pituushyppy. Airtrackin reunalta hypätään tasajalkaa niin pitkälle kuin pääsee. Koko tiimin tulos lasketaan yhteen ja se tiimi, joka on yhteisesti hypännyt pisimmälle, tulee saamaan tästä pisteen. Näyttääkö Leevi meille pisimmän loikkansa? Aika kova. Hyvä. Oi, se oli etuperin voltti. Yhteensä 12 vessapaperin palaa pitkä. Superman voltti. Ootteko te valmiita? Joo! Hei, hyvä. Tällä kertaa ei ole kompakysymyksiä. Yes! Wow, täällä on itse asiassa trikkaukseen liittyviä kysymyksiä. Mä luen tästä näistä muutaman. Montako tilaajaa on Legendrikkymin YouTube-kanavalla? 2. Kuka on maailman paras trikkaaja? 3. Nimeä lapsia, jotka ovat voittaneet Battle League lastensarjan. Muodostuiko trikkaus omaksi lajikseen erilleen taistelulajeista 90-luvulla, 2000-luvulla vai 2010-luvulla? Mä kirjoitan kaikki nämä kysymykset tonne YouTube-kommentteihin ja kiinnitän sen kommentin. Niin jos tiedätte vastauksen näihin, käykää vastaamassa kommentteihin. Ja nyt mä annan teille 10 minuuttia aikaa. Täällä tiukasti pohditaan ja arvotellaan, että montako tilaajaa on Legendrikkymin kanavalla. Mä kerron teille täällä vastauksen. Ulkoa mä en muista tällä hetkellä meidän tilaajamäärää, mutta se on noin 9200. Kuka? Tällä hetkellä. Ihan kohta. Tiesittekö te ketään lasta, joka on voittanut Battle Leaguea? Kuka? Ja Mia Leo. Ja mä voin kertoa, Battle Leaguen on voittanut Jami, Miro ja Petrus. Entäs tytöistä, tiesitkö ketään? Viia. Hyvä. Viia on voittanut monta kertaa. Kyllä, hyvältä näyttää. Okei, montako vastausta on tullut? Yksi vielä. Okei, mä annan 10 sekkaa aikaa. Me saatiin kaikki. Kaikki. Mun tarvii vielä tarkistaa täältä teidän vastaukset. No ainakin maailman paras trikkaaja on oikein. No ei oo oikeesti. Mut hyvä yritys. Mitähän tällä kertaa tapahtuu tyttöjen kukkarissa? Kurka taas. Täällä on tehtävänä trikkausmuistipeli. Tiimillä on 60 sekuntia aikaa katsoa 15 trikin nimeä. Ja sen jälkeen ne yrittää muistaa oikeassa järjestyksessä ne trikkien nimet. Yhtä monta trikkiä kun muistaa, niin saa pisteitä. Backside 900. Ennätys kaikki on työskennellyt hienosti tiimissä. Nice. Oi, se on kyllä hieno plussa. Tämä haasteen salaisuus on työskennellä tiiminä. Ja monesti kaikki ei sitä ymmärrä, että tiimityöskentely on voimaa. Ja sillä itse asiassa voi saada täydet pisteet. Katsotaan, mitä teillä on siellä. Rampuk, Tornado, Makako, Valdes, Päkkäri, Flikki, Tuplafulli, Backside 9, TD, Rides, Triplakork. Siinä on kova kombo. Mä oon Toivo, mä oon 11. Mä oon trikannut noin 8 kuukautta. Meidän joukkueen nimi oli Monster. Varmaan kompakysymykset, ne oli vaikea haaste. Mikä meni teille kaikista parhaiten?
Varmaan se muistiperi, jos piti muistaa niitä temppuja. Montako meni? Kaikki paitsi yksi virhe tuli. Hauski oli varmaan, kun se palapelihaaste. Piti etsiä sinne palat. Sä veikkaat. Kuka voittaa kilpailun? Varmaan noin mursut. En tiedä, itse voitetaanko kyllä. No meillä meni aika hyvin. Kivoin tehtävä oli ehkä P-kick-haaste. Mä sain 8. Monesko sun trikkausleiri tää on? Toinen trikkausleiri on nytte. Miksi sä halusit tulla takas trikkausleiriin? No kaikki, että pystyy syömään ja näkee kavereita ja saa oppii uusia temppuja. Seuraavaksi mä kerron täältä jokaisen haasteen voittajan yksi kerrallaan. Jokaisesta haasteen voitosta sai 4 pistettä, kakkostiimi sai 3 pistettä, kolmostiimi 2 pistettä ja se, joka oli neljäntenä, sai 1 pisteen. Lähdetään liikkeelle kompa kysymyksistä. Kompa ykköset voitti Monsteri 4 oikealla vastauksella. Ja kompa kakkoset voitti myös Monsteri 5 oikealla vastauksella. Trikkauskysymykset voitti Trikkausperuna. Ai, kyllä kyllä. Aarteen etsinnän voitti Mursut 9 lapulla. Kaverikysymykset voitti Punaiset munkkileijonat ja Vihreä lisko. Matikkaratikan voitti Jaettu ykkössija. Mursut, Monsterit ja Punaiset munkkileijonat ja Vihreä lisko. Trikkausesittelyvideon kuvasi Monsteri. Vauhiton pituushyppy Trikkausperuna. Muistihaasteen voitti Monsterit. Tiedä linkkarit ja viestin, voiton vei Monsteri. Pekik-haasteessa voiton vei Monsteri. Ja parkour-radassa voiton vei Monsteri. Ja onko teillä tatulla? Nyt mä näen ensimmäistä kertaa pisteet. Ja koko kilpailun vei 41,5 pisteellä Monsteri! Ensimmäisen Legends Boyardin ykköspaikan vei tällä kertaa Monsterit ja he saavat palkinnoksi suklaata. Tulkaapas tähän näin.